No niin, hyvää päivää. Mitä kuuluu? Meillä olisi tässä sulle Suuret synnit -kirja 1990. Tiedät välttää syntejäsi, pääset paratiisiin. Jos tulet islamin uskoon ja vältät näitä suuria syntejä. Tuolla on puhuttu, että sulla on ollut tällaista syntinumero 15, ylpeyttä, pöyhkeilyä, mahtailua ja ylimielisyttä. Mä oon kuullut, että sieltä päin tulee jotain uhittelua tuolla kylillä. Lopeta se nyt. Mä luen sulle nyt pari asiaa, jotka kertoo näistä sun syntien vakavuudesta. Elikkä profeetta Muusa lehdissä näin sanoi, että sin turvaa Herrastani ja Herrastanne jokaista ylimielistä, ylpeää ja mahtailevaa kohtaan, joka ei usko tilinteon päivään. Totisesti hän ei rakasta ylpeitä. Niiden sydämissä, jotka valehtivat Allahin merkeistä ilman oikeutusta ja auktoriteettia, ei ole muuta kuin ylpeyttä hyväksyäkseen sinut Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Jumalan lähettiläksi. He eivät koskaan saavuta sitä profetiaa, jonka Allah on antanut Muhammedille sallallahu alaihi wa sallam. Etsin siis turvaa Allahista. Ja sunkin pitäisi. Profeetta Muhammed sallallahu alaihi wa sallam on sanonut, jolla on atomin verran ylpeyttä sydämessään ei astu paratiisiin.